Tervetuloa kanavalle ja hienoa kun päätit klikata videon auki. Tällä kertaa mulla on esittelyssä teille hyvin erilainen paikka. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin sanotaan yksi asia. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen. Ja siinähän ei ole mitään erikoista, että me ollaan menossa polulle, mutta me ollaan menossa Romuheikin polulle, mikä sattuu sijaitsee Hytermän luonnonsuojelualueella, mikä on sitten taas saari. Ja se on jo luonnonsuojelualueeksi 1931 Heikki ja Lalli Luntata Häyrysen toimesta aikaan saatu. Ja se on käsittääkseni edelleen yksityinen luonnonsuojelualue. Ja toinen asia, mikä tästä tekee erikoisen, tämä Heikki oli henkilö, jota sanottiin Romuheikiksi. Se on sinne kasannut museotyyppisesti tavaraa ja siellä on vanhoja rakennuksia. Niihin rakennuksiin ei valitettavasti pääse sisälle näin omatoimimatkailija, et vaan järjestetyillä kierroksilla, mutta kaikki muu, mitä hän on sinne kasannut ja koonnut, on nähtävissä. Ja nythän me lähdetään tutustumaan tähän hienoon nähtävyyteen. Ja koska kyseessä on saari, niin tällä kertaa reissu ei alkanut kävelle, vaan nyt mennään soutuveneellä. No niin, rantauduttu ollaan ja tossa on jahti, millä meikäläinen tuli. Ja täältä löytyy tämä aivan mielettömän hieno monumentti. Mä en voi muuta kuin ihmetellä sitä rakennustaitoa ja rakennustarmoa, millä tää on tehty. Toi itse monumentti on tuolla päällä kuulemma 7 metriä korkea. Ja rappusta on tästä portilta tonne monumentille varmaan 10 metriä ja se nousee 4-5 metriä sinä matkana ylöspäin. Ja nämä on kaikki niinku muurattu ja pinottu luonnon kivistä, nämä valtavat rappusen tapaset tähän sivuille. Tai voisiko näitä sanoa enemmän penkeiksi ja rappuset menee tossa keskellä. Mutta on se jylhän näköinen. Se oli jylhän näköinen tuolta järveltä katsottuna, mutta on se vielä jylhemmän näköinen tästä edestä katsottuna. Ihaillaan nyt tätä vähän aikaa ennen kuin lähdetään varsinaiselle reitille. On aivan järjetön. Käydäänhän katsomassa tuossa itse asiassa monumentillekin, kun eiköhän tästä saa kiivetä tänne, vaikka se historiallinen onkin, koska tässä on niinku raput ja ei ole mitään lappuja laitettu tai mitään naruja eteen, etteikö tänne saisi tulla. Tuossa kun katsotte tuota muodostelmaa, kun siinä on 1, 2, 3, 4 porrasta ja sitten sen jälkeen on toi pallo, missä on vuosilukukin 1937, eli vuosi milloin tää on valmistunut, kun hän on tätä rakennellut. Niin tuossa kun laskettiin paljon noita kerroksia on, niin nyt kun mä tuun tähän vierelle, niin ensinnäkin noi portaat tuossa on niin sanotusti mun polven korkeuteen. Ja nyt mä kurkotan kädellä niin korkealle kuin pystyn ja en pääse kuin 0,5 metrin päähän tosta alimman kerrostuvan pykälästä. On siinä valtava hieno monumentti. Sitten tätä reunustaa tällainen täältä takapuolelta tämmönen, miksi se toi sano, suojamuuri tai tollainen, että sen päis on tämmöiset pilarit. Sitten tääkin on useammasta tommosesta kerroksesta tehty tää muuri. Tuosta keskeltä takaa nousee aika korkeallekin ja tietysti siinä on maatakin enemmän mitä se on tukemassa. Ja täältä toisesta päästä löytyy sitten taas tällainen toisenlainen tai toinen samanmoinen tolppapilari tai mikähän on, mikä löytyy tosta edestäkin. Ja tältä tää näyttää sitten tästä monumentilta järvelle päin katsottuna. En mä kyllä ihmettele, miksi hän on tän tähän tehnyt, mutta onhan ollut ahkera mies, kun hän on sen viittinyt tehdä. Itse polku alkaa tällaiselta hiekkarannalta, todella hienolta paikalta.
Ja noita myllynkiviä täällä on valtavasti. Netistä kävin sen lukemassakin, että paljon niitä tuossa monumentissakin on, mikä tuossa alussa näkyy. Mut en toki sitä lukua muista, mutta käy itsekin katsomassa netistä, niin sieltä löytyy tosi paljon tietoa. Ja sitten näitä kaiken maailman taideteoksia täällä pitäisi olla aika reilusti. Joo, mennään ensin alkuun tää itse polku ja tutustaan sen jälkeen muutenkin tähän luonnonsuojeltuun saareen. Ilmeisesti tää näistä poluista on meidän reitti, kun täällä on tommosia maalitäpliä, ainakin yksi kappale näkyy. Joo, tosiaan tää Romuheikki aikanaan omisti tän saaren ja hän taisi olla nimismies ammatiltaan ja perusti sitten tänne tän suojelualueen ja ton monumentin rakensi sitten muutamia vuosia suojelualueen perustamisen jälkeen. Ja mä en tiedä, en ole niin paljon lukenut asiasta. Ja tästä on kuulemma Yle Areenallakin joku dokumentti, mutta en tiedä, onko ne rakennukset, mitä täällä on sitten, niin onko hän sitten yhdessä vaimonsa kanssa asunut täällä saarella ihan vakituiseen vai mikä mahtaa olla ollut tilanne. Mutta tämä saarihan on samanlaista harjumaisemaa ja harjumuodostelmaa kuin tämä Kerimäki, Savonlinna, Punkaharju alue on muutenkin. Niin tämä on taatusti kaunis ja hienoa, että on säilytetty tällainen niin kuin luonnonvaraisena ja luonnonmukaisena noita Heikin rakennelmia lukuun ottamatta. Jaha, täällä tulee taas vastaan jotain. Tässä on niinku pistetty vene poikki. Siinä on ensin peräosa pystyssä ja sen jälkeen keulaosa pystyssä. Onkohan tääkin ihan sen aikakauden tekosia, että Heikin tekosia ehkä tämäkin. Kyllä se ainakin todella vanha on, niin kyllä mä veikkasin, että se on Heikki siihen ehkä aikanaan laittanut. Ja pitäisi käsittääkseni olla. Ei täällä vissiin pitäisi juuri muita juttuja olla tehtynä. Siinä on penkitkin sisässä, että siihen voi istahtaa kattelemaan maisemia. Maisemat on varmaan Heikin ajoista vähän kasvanut umpeen, kun pientä havupuuta on tohon tullut. Ja tuolla näkyy tämän saaren sisässä on tommonen lampikin. Se on tossa välissä. Ei se ole iso, mutta on saaressa kuitenkin oma lampi. Toki täällä niinku uintimahdollisuuksia on muutenkin, mutta ton vois kuvitella, että keväällä lämpenee aika äkkiä vesi tuommoisessa pienessä lammessa, niin siinä on ollut hyvä peseytyä sitten silloin 1900-luvun alkupuolella. Tähän toi lampi näkyy hieman paremmin. Sellainen. Ja seuraavaa rakennelmaa näkyvissä. Näissä nyt taitaa ainakin katon osalta olla tehty jotain toimenpiteitä myöhemmin, kun on vissiin kaukaa katsottuna ainakin niin huopakattoa. Ne on varmaan pistetty, jotta säilyvät, niin vähän kattorakenteita uusiksi, koska kyllä nämä rakennukset muuten on ihan sen aikakauden. Ja lisää myllynkiviä. Ne on täytynyt jäätä pitkin hevospelillä aikanaan tuoda tänne. Eihän niitä tänne muuten olisi saatu. Se on lukossa, niin kuin alun perin sanoinkin, tai tuossa alussa sanoin, että noihin pääsee tutustumaan sisälle vaan niillä opastetuilla kierroksilla. Tää on tätä museo-osuutta tästä reitistä. Siinäkin on sellainen lukko ja sellainen ovi. Ja täällä on vuosilukuakin 1746 ja 1856 lukee siinä alapuolella. On kyllä hienoa vanhaa rakennusta. Kuvataan kauempaa, niin näette kokonaan. Ei näy pelkästään seinänpätkää.
Niitä on niinku 3 tuommoista aitan tyylistä siinä peräkanaa. Sittenhän me jatketaan tänne suuntaan. Olisikohan tuolla muuten takana mitään ikkuna-aukkoa tai muuta vastaavaa, mistä pääsis kurkkaa sisälle? No, tossa on tollanen pieni tuuletusreikä. Riittääköhän valoa? Ehkä vähän. Joo, ei sinne muuten pääse kurkkaan kuin sen verran. No niin, jatketaan polkua eteenpäin. Pituutta tällä polulla on vissiin 2 kilometriä, jos lukemani oikein muistan. Saari itsessään tosissaan on isompi, että tonne yhteen suuntaan lähtee semmonen niemi, mihin tää polku ei mene lainkaan. Mut kyllähän me käydään toki sielläkin varmaan kurkkaamassa, kun jossakin täällä pitäisi olla semmonen korkeampi kalliopaikkakin. Tai ainakin joku vähän jylhempi kallio. Sitä en tiedä sitten mistä se täältä löytyy. Jaha. Se vaikuttaa mielestäni eläinten ruokintapisteeltä. Ehkä saatan olla tässäkin asiassa väärässä, niin kuin niin monessa muussakin. Ja täältähän löytyy sitten lisää vanhaa rakennelmaa. Näitä onkin yllättävän paljon tässä saarella. Tää on vissiin pieni kirkko tai joku sellainen, kun siellä on kello roikkuu tuolla ylhäällä, niin kuin kirkon kello. Se on varmaan joku sellainen. Ja onkohan tossa ollut sitten nuotiopaikka tai joku. Ja siinä on vanhat perustukset suojattu tollain päältä. Ja sitten se on kasvanut umpeen, mutta alle näkyy vielä. Ja täällähän on sitten Puruveden helmi ja sitten tästä Hytermästä ja Romuheikin perinnöstä lisää infoa. Nämä varmasti löytyy Metsähallituksen sivuilta ja netistä muutenkin. On kyllä hyvän näköisiä rakennuksia. Käydään tuossa laiturillakin kohta kurkkaamassa, mikä on taatusti uudempi kuin tämä rakennus tässä. Mutta tuo on varmaan samalta aikakaudelta. Se on vaan jossakin vaiheessa varmaan uudelleen maalattu. Ja näitä myllynkiviä. Näitä löytyy koko ajan vaan lisää ja lisää. Täällä on tosi moni asia. Niin kuin tuosta katsotte, niin tuossa kivijalassa on myllynkiveä, mikä toimii niin kuin tuuletuspohjana. Rappuset on tehty myllynkivestä. Sitä on kyllä täällä valtavasti. Ja tossa on niinku ihan kuin olisi joku kesäteatterin katsomopenkkirivi tai joku vastaava. En tiedä mikä hänen virka on sitten Heikillä alun perin ollut. Mut sit lähdetään tänne rantaan päin. Ja niin kuin näette tässäkin, niin todella hienosti on kivistä tehty valtavat rappuset ja noi reunukset tohon koko matkalle. Tää on varmaan ollut nyt oikeasti se heidän kotitila ja kotipaikka, kun on tehty tämmönen valtava hieno sisäänkäynti. Niin kuin. Joku rakennus siitä on tosissaan tuhoutunut ajan mukaan tai ajan saatossa, kun on pelkkä kivijalka enää jäljellä. Ja olisikohan tää laituri nyt tehty sitä varten, että tähän tulee se opastetun kierroksen vene sitten rantautuu tuohon. Vaikka äsken sanoin, että käydään laiturilla, niin eihän me nyt tonne uudelle laiturille turhaan mennä. Pysytään nyt tässä maalla ihan vaan. Siitä on kivimuuri vähän hajonnut, kun siitä on pompittu yli. Enkä ihmettele, miksi on pompittu, kun tää on tämmönen vanha Hytermän luonnonsuojelualue kyltti jätetty tänne muurin taakse, niin ihmiset tulee tietysti lukemaan ja katsomaan mitä tossa on ja kiipeilee sit tosta muurista yli niin ettei loikkaa tällä koko muuri yli, kun minä vaan astuvat siihen päälle, niin sit se hajoaa pikkuhiljaa. Tuo on kyllä komian näköinen toi kulku tonne vanhoille tiluksille tosta. Ja jatketaan sitten taas polkua eteenpäin. Täällä on niin paljon nähtävää, ettei täällä voi oikein pitää kameraa kiinni juuri lainkaan, kun pitää koko ajan
kuvata ja katella ja höpistä teille. Vaikka en mä tiedä, jaksatteko se näitä höpinöitä kuunnella, mutta toivottavasti. Ja täältähän tulee sitten heti seuraava rakennus vastaan. Tää on tuotu vähän syrjään noista päärakennuksista. Mutta niitä samoja vanhan ajan rakennuksia, saman aikakauden rakennuksia. On komia toi kivijalka. Kasattu luonnon kivistä. Ja hyvin on kestänyt paikallaan. Mökki on käytännössä ihan suorassa yhä edelleen. Mutta ovi on siinäkin lukos, että sisälle ei päästä kattoo. Onkohan täällä mitään aukkoa? Tommonen pieni aukkohan täältäkin löytyy. En tiedä, ei sinne taida juuri mitään näkyä, kun on niin paljon pimiä. Nyt tulee vastaan tuulimyllyrakennelma, joka mun silmiin kyllä vaikuttaa niinku uudemmalta rakennukselta ja sitä varmasti onkin kuin mitä noin vanhat, mutta ehkä tässä on vastaava ollut sit silloin aikanaan. Sen näkee, että siinä on noin tuulimyllyn lavatkin jo ihan tommoset uudet, just tehdyt. Mut komian kokoinen mylly ja on se korkea rakennelma ja isot on noi lavat. Sitä en tiedä, pyöriikö tää oikeesti, jos se päästetään vapaaksi vai onko nämä lavat niinku suorassa. Nää on ihan keskenään samansuuntaisesti, ei tätä tuuli pyöritä. Mutta tässä on varmaan ollut tämän tyylinen juttu sitten aikanaan, minkä tilalle tää uusi on tehty. Joo, ja lukossahan sekin niinku nämä kaikki muutkin rakennukset täällä. Ja nythän meidän polku lähteekin sit kiipeämään tommoselle korkealle harjanteelle. Saa niin sanotusti soijon otsalle tässäkin polussa. Nimittäin täällä on taas, niin kuin näette, niin todella hieno keli ja lämpötila vähän reilu 20 astetta, niin kyllä tässä mäkiä kavutessa kuuma tulee Timopojalle. Tännehän onkin Heikki aikanaan kasannut mäen ylimmälle kohdalle tällaisen niin sanotusti piknikpaikan. Siinä on jälleen kerran myllynkivestä tehty toi pöytäosa ja luonnonkivestä sitten valtava jykevä penkkisysteemi ympärille. Ja on täältä kyllä mahtavat näkymät tältä kohtaa. Mennään tuohon myllynkiven viereen seisomaan. Tää on aika komealla mäellä täältä ja pitkälle näkyy tonne. Tuolta puiden välistä kohta näkyy vähän se tuulimylly tuolla noin. Tänne reunalle saarta osuukin tuuli nyt aika hyvin. Toivottavasti ei häiritse kuuluvuutta kauheasti. Mutta hyvin puhaltelee tuolta. Toivottavasti ei nyt ihan kauheaksi nouse tää tuuli mun täällä oloaikana, kun pitää soudella kuitenkin takaisinkin tietysti. Kun en meinannut tänne jäädä kovin pitkäksi aikaa. Ja toi veneen vuokrakin millä tulin, niin se on voimassa vaan 4 tuntia. Niin siinä aikana se on sitten palautettava. Tossa on taas oikealla korkea mäennyppylä. Mutta ainakaan vielä ei polku nouse sinne, vaan kierretään tätä saaren rantaviivan tuntumaan tässä rinteen kohdalla. Sen verran pientä nippelitietoutta tähän väliin, että tämä Hytermän luonnonsuojelualue ei itse asiassa ole pelkästään yksi saari, vaan tässä on kaiken kaikkiaan 3 saarta. Sitä en ole vielä selvittänyt enkä vielä tiedä, että onko ne jotenkin penkereillä toisissaan kiinni, että pääseekö niihin kaikkiin tällä ei kävelle vai onko sitten, että niihin tarvitsisi mennä erikseen veneellä. Ja tossa itse asiassa taitaa nyt asia selvitä. Täällä tulee nyt vesialue vastaan, mistä ei ainakaan tästä kohtaa pääse yli. Ja tuolla veden toisen puolella näkyy, tai toisella puolella näkyy isoa kivimuuria ja ihan kuin olisi joku hautausmaa-tyyppinen alue.
Mut sitten taas kun katsoo tonne peremmälle, niin näkyy tommonen pieni kivipenger itse asiassa nyt tuolla. Niin pääsisköhän sitä pitkin kävelemään tonne? Toivottavasti olisi hieno päästä tonnekin käymään. Tietysti pääsehän mä sillä soutuveneellä, mutta sit joutuis suuren selän reunaa tossa soutamaan ja ihan kun toi tuuli tosiaan nyt kovenis koko ajan. Aha, onkohan täällä niinku polun päätepiste? Ei, kun tässä on mutka. Elikkä itse polku lähtee tästä nyt tonne ylös oikealle, tonne kukkulan päälle. Mut mehän poiketaan heti tässä vaiheessa polulta sen verran, että käydään katsomassa, päästäänkö me tonne viereiseen saareen kivikkoa pitkin. Polun kuluneisuudesta näkee, että muutama muukin ihminen on päättänyt poiketa tuolta merkityltä reitiltä tänne. Ja tästähän menee tämmönen kasattu kiviväylä. Oho, nyt kannattaa kävellä varovasti, ettei mene nilkat. Nää nimittäin heiluu nää kivet aika hyvin tässä jalkojen alla. Onkohan tääkin ihan Heikin tekosia vai onko tää myöhempää tekosta? Eiköhän tää periaatteessa voisi hänen olla, kun hän on noista kivistä kaikkea tehnyt ja kun täällä pienemmässäkin saaressa kerta on noita hänen rakennelmia nähtävillä, niin kai se on itselleen kulkuväylän tästä aikanaan tehnyt. Noniin, nyt päästiin tänne saareen ja täällä on vähän heinikkoista alkuun. Mutta tää ei ollut tosiaankaan tuolta toisesta katsottuna ison näköinen saari. Ja sitä tää ei myöskään ole, että tuolla näkyy jo toi muuri. Ja todiste Heikin tekosista, että se on hänen, kun taas on myllynkivistä koottu monumentti siinä. Mitäköhän se on, se joku pupu vai mitä toi monumentin päällä oleva osa esittää. Tuolta suunnasta näytti niinku pupulta ja täältä suunnalta ehkä enemmän koiralta tai lampaalta. Joo, täällä on tällainen kaari. Kivistä tehty valtavan kokoinen kaarialue, minkä sisällä on joku muistolaatta tai tommonen muistomerkki. Näinköhän täällä on ihan hautapaikka. Voisko olla? Pääseeköhän tänne, että onko tää lukittu vai? Tänne pääsee ihan menemään. Mehän mennään sitten. Joo, tää on kokonaan kiertää tommonen kivimuuri tästä ympäri. Ja sittenhän me käydään katsomassa. Tässä on vähän rappusen tapastakin tänne, niin käydään katsomaan, mitä täällä laatassa oikein lukee. Siinä sellaista. Hytermän luonnonsuojelualueen perustajat ja lahjoittajat sotakamreeri Heikki Häyrynen ja hänen puolisonsa Pikku Julia Häyrynen. Netissä oli hälle eri nimi, mutta se voi olla, että se oli kutsumanimi, mikä netistä löytyi. Mutta Heikki on kuollut 43 ja rouva sitten 53. Siis 1943. Ja eiköhän se alun monumentti ollut tehty 37. Hän ei sit kauaa ole elänyt enää sen jälkeen. Mut on kyllä hieno ja vaikuttava näky. Tässäkin monumentissa, minkä ohi jo kertaalleen tultiin, niin tässäkin on jotain tekstiä, mutta on sen verran kulunut, että en kyllä mene sanomaan, mitä siinä lukee. Ehkä tohonkin netistä löytyy tieto. Mut joo, palataanpa nyt taas tuota hienoa kivisiltaa pitkin takas tonne pääsaareen. Jaha, takas polulla ollaan ja kiipeäminen käynnissä. Tässä sitä mennään vanhoja kivirappusia pitkin ylöspäin taas tonne Mäenharjanteen lakikorkeudelle ja ihan päälle. Tää on eri harjanne kuin missä se piknikpaikaksi nimeämäni mesta oli. Mut niin kuin näette, niin tämmönen kapea jääkauden
muovaama jyrkkäreunainen harjanne täällä menee. Molemmilla puolilla laskee jyrkästi alas järveä kohti. Ja puuskuttamaan pistää tää kävely kautta lämpö. On kyllä mahtavaa maisemaa, ei voi muuta sanoa. Ja korkeuseroja tällä saarella piisaa. En yhtään ihmettele, miksi pariskunta on aikanaan tähän saareen tykästynyt ja tän itselleen hankkinut. Jaha, täällä on kaatunut puu täysin juuri sille kohdalle, missä on Harjanteen korkein kohta. Ja tossa on taas jotain vanhaa kivimuodostelmaa vähän jäljellä. En tiedä mikä paikka siinä on ollut. Onko ollut grillipaikka vai mikä. Mut nyt lähdetään sitten taas Harjannetta alaspäin ja kohti saaren keskiosaa nyt ilmeisesti. Toi vanha kelo ei ole enää paljon tuolta alhaalta kiinni. Sydänpuu on kestänyt ehjänä, mutta sekin on mennyt tosta poikki. Et siihen on tullut kuin sarana. Ja tuolta se nojaa toiseen puuhun. Ja onneksi nojaa vissiin aika tukevasti, kun se kaatuisi suoraan tähän polulle, jos se kaatus. Täällä ainakaan nyt kaadu, kun mä menen ali. Tuolta välillä aina ton kukkulan päältä pilkahtelee se piknikpaikka puiden lomasta. Toi on kyllä näin täältäkin reunalta tommonen samanlainen, että se nousee tuohon yhteen pisteeseen tuo kukkula. Ja se on niin valtavan kokoinen se pikniksysteemi, että se erottuu todella hyvin tuolta tänne toiselle puolellekin. Ja sitten me lähdetään taas uudestaan näin ylämäkeen. Tonne oikealle laskee todella alas tommonen monttu. Ihan kun se laskisi niin kuin järven pinnan alapuolelle. Näinköhän tuolla tiheän kasvillisuuden seassa on vettä tuollakin pohjalla. Ja nyt kun mä katselen sitä, niin multa meinaa mennä valla ohi. Että täällä on tällaisia rakennelmoja polu toisella puolella. Mikä ihmehän näittäkin tarkoitus on hänellä mahtanut olla? Joka tapauksessa mahtavan näköisiä, oli tarkoitus sitten mikä tahansa. Ehkä ne on vaan taidetta. Niitä oli pakko pysähtyä vähäksi aikaa ihmettelemään. Mutta ei nää loppunut siihen. Täältä sen kun jatkuu nämä hänen tekeleet, tai eihän nämä nyt tekeleitä on, mitä mä puhun. On kyllä jaksanut raijata tota kiveä tänne joka puolelle. Tossa on niinku tollanen valtaistuin. Siitä saisi itsestään majesteettisen kuvan kun ottais, mut en viitsi vanhan rakenteen päälle istua. Ja täällä jatkuu. Oi hienous. Pidin sitä veneen 30 vuokraa likaisesta vettä täynnä olevasta soutuveneestä, mistä toinen airokin on rikki, niin kalliina. Ja kyllähän se siitä soutuveneestä on kallis, mutta jos se mahdollisti mun pääsyn tähän mestaan, niin ei se haittaa, että oli tyyris. Tää saarihan jatkuu tonne päin pitkälle, mutta se on vain ainoastaan tollasta maastoa, mikä tossa näkyy. Ja ainakin mitä tossa äsken yritin vähän kartasta katsoa, niin sitä kalliopaikkaa, mitä alussa puhuin, että täältä löytyisi, niin se ei ainakaan pitäisi tuolta löytyä. Ja ilmeisesti se ei löydy koko saarelta, vaan se on vaan jostakin syystä joku laittanut täkännyt sen tänne sen kuvan, että se löytyi samoilla haulla, mutta se ei ollut täällä tai ei ole täältä se kuva, vaikka siinä niin oli merkitty. Jollekin tullut pieni virhe, mutta ei
suututa siitä, täällä on paljon hienompaa katseltavaa. Nyt tää polku tulikin noin lähelle päärakennusten sijaintipaikkaa tänne iso Harjanteen päälle. Tossa on toi rakennus, minkä katolla on se kello, on sitten kirkon kello tai ehkä se on ollut vellikello, mutta kuitenkin toi rakennus on tossa, mutta eihän tätä polkua siihen nähnyt, kun tää menee täällä Harjanteen päällä. Ja tää on tältä kohtaa näin kapea tää saari, että tossa on toi uuden näköinen laituri, tässä on tää Harjanne ja tonne laskee heti rantaan. Että tää on näin kapea tältä kohtaa tää saari. Vai onko toi sitten tossa itse asiassa lampi saaren sisällä taas, että se ei olekaan. Joo, tää onkin lampi täällä saaren sisällä. Eihän toi olekaan saaren toinen ranta, vaan täällä on toinenkin lampi. Tää on itse asiassa varmaan se lampi, mikä Googlen kartassakin näkyy. Ja se pieni lampi, mitä näytin teille aluksi, niin sitä ei siinä näkynyt. Tää on niin paljon isompi. Ja nyt kun muistelen, niin se kartassa näkynyt lampi oli kyllä paljon keskemmällä saarta kuin se ihan alussa nähty. Eli sen täytyy olla toi tossa. Mutta me jatketaan täällä Harjanteen päällä näemmä matkaa tuonne saaren kärkeä kohden. Ja juuri kun teille höpisin tosta lammesta, niin nyt se pienempi lampi tuli näkyviin uudestaan tuo oikealla. Eli se polku meni, tai siis tämä polku meni tossakin ton pienen lammen ja tämän Harjanteen välistä. Ja lisää näkymää. Jännästi tää on pienellä alueella. Tossa on ne veneen puolikkaat pystyssä Harjanteen alla, mitä ihmeteltiin siinä yhdessä kohtaa. Hyvin peittää nämä harjumuodostelmat sen, että ei aina tiedä millä kohtaa on menossa. Siinä muistolaatassa kun mainittiin, että he on lahjoittanut tämän, niin onkohan tässä tällä hetkellä Metsähallituksen omistuksessa? Näin voisi kuvitella, kun on pysynyt luonnonsuojelualueena. Toki jos se on kerran lahjoittaneet, niin eihän he tietenkään kellekään yksityishenkilölle tämmöistä lahjoittanut. Vaan nimenomaan ovat halunneet, että tämä pysyy tämmöisellä luonnonmukaisena, niin kuin on onneksi pysynyt. Koska jos he ovat tästä aikanaan suojelualueen perustaneet, niin kyllä heillä tämmöinen ajatus on ollut, että tämä säilyy sitten meille tuleville sukupolville ja vielä meidänkin jälkeen. Toi tuolla on nyt jo sitten järveä ja sen takana on toinen tommonen niemenkärki. Tähän saaren sisään näin tulee siis tommonen suojaisa poukamaakin tonne. Sinnekin olisi hyvin ollut veneellä mahdollisuus mennä, mutta eihän tommosta tiennyt. Kun ei ole tullut niin tarkasti taaskaan tutkittua. Mutta toisaalta hyvähän tohon oli tulla tohon, missä se iso monumentti oli. Hyvä siihen oli rantautua ja eipä tohon paljon pitempi soutumatka ollut kuin mitä olisi ollut tän niemen kärkeen, mitä kohti nyt tässä kävellään. Sitä en toki vielä tiedä, että meneekö tämä polku ihan sinne niemen kärkeen asti. Ja sitten itse asiassa mä luulin olevani jo ohittanut sen monumentin tältä puolelta, mutta enpä ollut. Se on näin tuolla. Nyt nähdään se tällainen ylävinkkelistäkin. Jos se oli rannan puolelta valtavan kokoisen näköinen, niin kyllä se on edelleen sitä täältäkin puolelta. Netissä sanottiin, että tämä itse monumentti olisi 7 metriä korkea. On se kyllä mielettömän korkea ja mielettömän painava rakennelma, kun toi kaikki jalusta ja kaikki on koottu ja kasattu kivistä. Ja siinä on nämä toi suora muurikin. Mä luulin, että se olisi ollut vain niin sanotusti tukimuuri tällä yläpuolella. Mutta sekin kohoaa vielä maanpintaa ylemmäs täältä takaakin. Ei tää polku ainakaan siitä vielä suoraan laskenut
rantaan ton monumentin kohdalta, vaan jatkuu edelleen tänne päin. Ja täältä löytyy nuolikyltti sit seuraavaksi. Jaha, siitähän se polku sitten palaakin heti tonne monumentin juurelle. Kuvataan perinteiset loppuhöpinät tähän, mutta älä silti ihan vielä lopeta katsomista, kun tästä tuulesta huolimatta niin mä yritän laittaa droneen ilmaan ja kuvata vähän tätä saarta ylhäältä päin ja ainakin tätä hienoa monumenttia. Mut kiitos kun oot jaksanut katsoa videon ja katso se loppuun asti, ja sit kun oot sen tehnyt, niin pistä kanava tilaukseen, jos et ole vielä tehnyt, ja jos oot jo tilannut kanavan, niin käy kurkkaamassa kanavan muita videoita. Ei tällä kertaa tän enempää täältä valtavan hienosta paikasta muuta kuin että se on moro, ja me nähdään seuraavan videon parissa.